Yhteisopettajuus tarkoittaa sitä, että vähintään 2 opettajaa työskentelee yhdessä tasavertaisina ammattilaisina, eli suunnittelee opetusta, toteuttaa sitä ja arvioi yhdessä. Ollaan lähdetty suunnittelemaan ja toteuttaa yhteisopetusta katsomusaineissa. Eli meillä on ollut evankelis-luterilainen uskonto, ortodoksinen uskonto, juutalainen uskonto ja sitten elämänkatsomustieto aineina, ja sitten usein opettajia ja ryhmän kanssa ollaan lähdetty luomaan yhteisiä oppimiskokonaisuuksia. Opetussuunnitelman kannalta tietysti hirveän tärkeää on se, että jokainen oppija opiskelee sen oman opetussuunnitelmansa mukaisesti. Ja ehkä erityisen tärkeäksi kysymykseksi tämä tulee silloin, kun katsotaan eri oppiaineita. Eli tässä tapauksessa uskontoa, jonka eri oppimäärillä on samat laajemmat tavoitteet. Mutta tässä kun siirrytään elämänkatsomustietoon, niin siinä on tietysti kyseessä toinen oppiaine, jossa on omat tavoitteensa. Eli pitää tarkasti suunnitella ja miettiä, että sieltä löytyy ne nimenomaan yhteiset ja yhdistävät tekijät sieltä opetussuunnitelmasta. Aluksi on tosi tärkeää tutustua siihen työpariin tai siihen ryhmään, jonka kanssa työskentelee. Eli ihan sellaista avointa keskustelua opettamisesta, oppimiskäsityksestä, että ollaan tavallaan samassa käsityksessä, että mitä lähdetään yhdessä tekemään. Ehkä myöskin tosi tarkka suunnittelu, varsinkin alkuun. Eli kokonaisuudet ja tunnit kannattaa hyvin tarkasti miettiä vastuualueittain ja sisällöittäin. Ja esimerkiksi kuka vetää mitäkin ja kattaa mitäkin osiota. Ja tietysti sitten reflektio opetukseen liittyen. Eli hirveän tärkeää on se, että opetuksen ja kokonaisuuksien jälkeen voidaan yhdessä reflektoida sitä, että mitä ollaan toteutettu ja miten se meni, ja arvioida yhdessä sitä. Eli valmius myös pohtii kriittisesti omaa toimintaa ja olla valmis ottamaan palautetta, niin on hirveän keskeisiä ominaisuuksia tässä. Kyllä yhteisopetuksen suunnittelu aluksi vaatii aika isojakin ajallisia resursseja. Eli se vie aikaa, että löydetään ne yhteiset ajat, jolloin suunnitellaan. Ja se on aluksi hidasta, mutta vähitellen se helpottaa ja muuttuu itse asiassa kevyemmäksi. Ja sitä kautta sitten lisää myös omaa työssä hyvinvointia, kun se suunnittelu muuttuu kevyemmäksi. Ja tässä hirveän tärkeänä on esimerkiksi koulun johdon tuki sille, että esimerkiksi just katsomusaineissa saadaan monen opettajan moninaiset aikataulut sovitettua yhteen ja löydettyä sitä yhteistä suunnitteluaikaa ja myös resursseja sille, että pystytään lähteä yhdessä katsomaan OPSia ja keskustelemaan näistä pedagogisista lähestymistavoista. Palaute yhteisopetuksesta on ollut oppijoilta todella myönteistä. Että he on kokeneet, että he oppii tunnilla enemmän, he saa enemmän näkökulmia asioihin, kun 2 ammattilaista on paikalla. He pystyvät seuraamaan meidän opettajien välistä dialogia, joka sitten myös vaikuttaa siihen, että oppilaat itse tulee helpommin mukaan siihen vuorovaikutukseen ja keskusteluun. Yhteisopetus on jo itsessään eriyttävää toimintaa, eli kun luokassa on 2 tai useampi opettaja läsnä, niin me pystytään tukemaan oppilaita ja opiskelijoita yksilöinä. Yhteisopettajuus tukee todella vahvasti ammatillista kehittymistä, ja se antaa tosi tärkeän reflektion työkalun omaan työhön, omiin pedagogisiin ratkaisuihin. Joskus itse on aika vaikea toimia peilinä itselleen omassa toiminnassa, niin se toisen näkökulmat ja toisen myös kriittiset huomiot on todella tärkeitä. Ja toisen kanssa jaetut ajatukset opetuksesta, sen mahdollisista vaikeuksista, ongelmatilanteista, niin keventää huomattavasti sitä omaa työtaakkaa ja myös sitä stressiä, jota kokee opetukseen liittyen. Eli koetaan, että tämä on hyvin tärkeä työkalu myös aineen opetuksessa, opettajien jaksamisen tukemisessa kyllä. On ollut tosi innostavaa ideoida näitä yhteisiä oppimiskokonaisuuksia eri uskonnon oppimäärien opettajien kanssa ja elämänkatsomustiedon opettajien kanssa. Ja jotenkin tuntuu, että se on antanut tosi paljon lisää siihen omaankin työhön ja opettamiseen.